No se on ollut tuottajaliitossa esillä koko sodan jälkeisen ajan yhä kiihtyvällä vauhdilla, kun tulvat pahenivat ja vahingot suurenivat. Ja tämä viimeinen koskisota, niin se oli tietysti ikävä viljelijöiden välisenäkin riitana, mutta onneksi kaikki on ohi. No Malka Koskela saatiin aikaan se, mitä tavoiteltiin, eli voitiin nostaa Kyrönjoen pintaa täällä Ylöjuoksulla pengerysalueella, jolla turvattiin sitten tämä penger vakavuus joessa. Ja se on erittäin keskeinen asia. Siellähän oli sortumia jo monessa kohdassa aikaisemmin. Tulvat on pääosin voitettu, mutta ei kokonaan. Huipputulvat tulevat edelleenkin kiusaamaan tätä tulva-aluetta. Ja voi olla, että tämän ilmastonmuutoksen seurauksena vain tihentyvällä tahdilla. 30 vuotta meni äkkiä. Erittäin mielenkiintoinen ja haasteellinen ja myöskin mulle hyvin mieluinen työ puolustaa eteläpohjalaista talonpoikaa. Kehitys on ollut kova teknillisesti ja myöskin tilakoko on suurentunut niin, että lähes 10 vuodessa tilojen lukumäärä on puolittunut. Että kokonaisuudessa voin sanoa, että hyvin kiitollista ja hyvin nopea mennyt aikaan. No on tällä hetkellä hyvin luottavainen, että EU:ssakin eletään sen takia, että suomalaisten on pidettävä omasta elintarvikehuollostaan huolta. Itämeren alueella tilanne on kiristynyt ja tuskin kukaan haluaa olla ulkomaisen ruokinnan varassa. Ja siinä mielessä, vaikka EU:ssa ei ole helppo olla, niin uskon, että suomalaiset kuitenkin pitävät omastaan huolta.